Ensi kerrykyttä tässä moi. Mä oon tänään katsomassa skandaalielokuvaa Afteria mun friendien kanssa. Mä jo puhuin aikaisemmin tästä, että minkälainen leffa on kyseessä. Jos et ole nähnyt sitä videoa, niin käy katsomassa. Se on Nordisk Filmsin sivuilla, missä mä puhun tästä leffasta. Ja miksi tää on niin skandaalin kärryinen? Miksi mä kävelen täällä ympyrää niin kuin joku puolukka, sanonko missä? Kohta nähdään, missä on puolukoita, koska tää on vähän semmonen leffa, tiettäkö? Joo, tuolla on mun friendit. Vilkutaan ne. Missä Joona on? Moi. Ja Joona on täällä. Siis tämähän on ihan täynnä, en malta tänne mihinkään. Tehkää tilaa enskarikytälle. Siis mä en oo missään ennakkonäytöksissä ollut, että olisi näin paljon väkeä. Kato nyt, tollasta tapahtuu tässä leffassa. Siellä ollaan. Kauheeta. Ihan kauheeta. Ei voi elokuvasta tolleen tehdä. Ei voi. Herra, kyllä. Me katsottiin tää. Joo. Siinä ei kyllä mun mielestä ollut hirveästi hässimistä. Ei ollut hässimistä. Ei. Mä oon tosi pettynyt, jos ei tässä ole hässimistä. Mitä kuuluu? Ai, onks nyt kamerassa? Sä oot nyt kamerassa. No, mulle hyvää kuuluu. Siis innolla, tai en mä tiedä, nyt hirveen innolla odotanko tää leffa jännityksellä. Oot sä lukenut kirjat? No en oo, mutta mä sain sen kirjan, mutta mä aloitin. Mä luin kans vaan ne tuhmat kohdat. Joo, oikein hyvä. Ne oli tosi tuhmia. Okei, eli sä odotat nyt, että tässä tapahtuu jotain todella tuhmaa. No kato nyt tota miestä. Hänen nimensä on Harden Scott. Jep. Tiesitkö sä muuten sitä, että tää perustuu fanfictioniin? Tiesin. Pitääkö meidän vaan kuvitella nyt, että on Harry Styles? Se riippuu ihmisestä. Mä en ehkä kuvittele. Mä kuvittelen ehkä... No joo, ehkä tota... Ketä sä kuvittelet, soikku? Nyt kerrot, ketä sä kuvittelet. Mä jätän kertomatta. Käykää seuraan YouTube-videoita, mitä soikku tekee, niin ehkä hän paljastaa myöhemmin, että ketä hän on ajatellut, kun hän on katsonut tätä leffaa. Mä en oo ikinä eläissäni nähnyt näin paljon ihmisiä. Joko ihmisiä kiinnostaa hashiminen, tai sitten on tosi hyvä. Enskarikyttä Krista Snow tässä, moi! Noinko vähän teistä lähtee ääntä? Ihan oikeesti, moi! Moi! Älyttömän siistiä, että olette saapunut paikalle. Me halutaan kiittää Loopia. Loopille isot aplodit, että on järjestänyt tän. Luuletteko, että elokuva on yhtä tuhma kuin kirja? Joo. Toivottavasti. Toivotaan, että tämä on mahtava elokuva, koska me halutaan varmasti jatko-osia, koska... Eikö tämä ole kolmiosainen tämä kirjasarja? Neliosainen! Tämä ei lopu siis ikinä. Mä oon vanha mummo. 2080 odotan viimeistä osaa. Hei, ei mulla muuta. Aletaan katsoa leffaa. Nauttikaa. Kiitoksia! Ai niin joo! Älkää vielä nauttiko. Tiedätkö te mitä? Kattokaa penkkienne alle, jotkut täällä ovat voittaneet jotain. Se oli vitsi, ei siellä mitään. Ei, on siellä. Kuka löysi? Kyllä, sieltä löytyy kirjoja niille. Ei, mulla muuta. Hauskaa elokuva-iltaa.